Haluatko sieltä tätä keijuöljyä? Tuopi sen keijuja, kun elää. Tuopi. Termosta pulloon. Tällä videolla meillä on taas aivan erityinen vieras. Nimittäin mun äiti Kirsi. Moi moi! Meillä on tässä vieressä tämmönen aivan järkyttävä kokoinen Kärcherin painepesuri-laatikko. Eli tällä videolla unboxataan tämmönen painepesuri. Yeehaw! Täällä laatikossa on kaikkia minun lapsuuden ajan niin kuin muistotavaroita, joita me itsekään itse asiassa on käynyt vähän aikaa läpi. Ja on mielenkiintoista katsoa yhdessä, että mitä kaikkea täältä löytyy. Aavistelen mitä tässä on. No niin, se mitä minä ajattelinkin. Näitä kyllä ostettiin joka kauppareissulla. Tuli aina itku, jos ei saatu. Oliko? Itkupotkuraivarit suurin piirtein, eikö ollut? Aattele paljon niihin on rahaa mennyt silloin aikaan. Paljon maksoi yksi semmonen korttipakka, muistatko? Ei mitään havaintoa. Silloin oli markka-aika muistaakseni. No montako siinä oli siinä? Olisikohan ne maksanut... Olisiko ollut 5? Olisikohan ne maksanut 5? Femma. Niin. Femman paketti. Eli nykyrahassa se olisi niinku... No melkein joku 3-4 euroa ehkä suurin piirtein se yksi pakka. Niin. Rahaa palaa, joo, kyllä. Iso rahaa siihen on. Jep, ja sit kun siitä pakasta et ikinä tiennyt, että tuliko siitä niitä kortteja, mitä sä tarvitset, vai tuliko niinku tuplia. Niin, mutta sinä vaihoit sitten kavereiden kanssa sitä aika paljon. No saattoi olla niinku joku 5 jotakin semmoista samaa korttia sitten, niin. Ja et vaan niinku ikinä saanut niitä ns oikeeta sieltä. Tarroja. Tää on siis minun aarelaatikko, mitä me on niinku varjellut tänne kaikille näille vuosille asti. Muistatko itse semmoisen aikakauden, kun sulla oli semmoinen siirtokuvia, vai mitä sen naamaan laittelit? Se on joka paikka täynnä niitä aina. Oikeesti? Eikö valokuviakin on niistä niin kuin poskissa on? Ne oli varmaan siirtokuvia sitten, jotakin Tarran tapasihan ne oli. Ei kun joo, siis purkkapaketeista tuli semmosia juttuja, tai jostain semmoisesta jostakin, niinku... mutta se aina sulle otassa ja milloin missakin. Siitä se ajatus on sitten kun on lähtenyt, että tuosta niinku käsivarret täynnä niitä siirtokuvia. Siis tää on mun mielestä niin hieno, tää on tämmönen niinku tosi kärsinyt tarrakirja, missä on tällaisia vetouistelun 1997 tämmösiä kaikkia tarroja. Mikäs tossa oli muuten? Törmän huvikeskus Joensuu. Sitä ei ole enää olemassakaan. Turvallisesti liikenteessä. Karvinen oli tosi hyvä sanoa. Sulle tuli se lehtikin. Niin tuli se varmaan vieläkin, jos on ollut niitä. Nää oli kyllä, voi että. Hei, täällä on jotakin julisteitakin. Mitähän näissä mahtaa olla? Backstreet Boys. Oisko? Tuo on. No minusta tuntuu, että siihen niitit joskus ja niin viikolla. viikolla. Ehkä silloin aikoinaan. Tarja Turunen on täällä ja... Oi, tää voi olla kyllä. No joo. No minä tykkäsin Rasmuksesta ihan hirveästi. Sehän on nykyäänkin laulaa. No joo, mutta kun ei se enää ole silleen, jotta nostalgia-arvoista tuli sitten joskus. Oli niin ihana. Ai että kyllä oli niin ihana. Pitäisköhän laittaa tänne seinän koristeeksi? Sopis kyllä hyvin tyyli ainakin. Kyllä. Tää oli siis minun ensimmäinen lemmikki, taistelukala. Taistelukala, joo. Ja sitten meillä oli Tiitu ja mielestäni sen jälkeen niin taidettiin ottaa. Tiitu kuoli, sitten tuli Tiitu 2, Tiitu 3 varmaan oli kans, kun oli muistaakseni 2 punaista ja 1 sininen. Se oli jossain vaiheessa minulla se juttu, että niin, minulla oli hiukset aina naaman eessä. Ihan silmillä, joo. Joo, ja se oli vielä niinku tavallaan amiksessa se vielä ehkä oikein korostui, kun sillä varmaan tälleen asti. Niin, siis tuntuu, että ei niinku varmaan hyvä, kun näkyy edes silmät tyyliseltä niinku hiusten alta, että se oli joku semmonen juttu. Jotakin halusit piiloutua. Ilmeisestikin joo. Ja tossa nyt sentään on semmoset vähän lyhyemmät. Niin. Tämähän oli kato semmonen vino juttu. Niin oli vinoot, siis kun mehän silloin olisin tähän aikaan jo halunnut mustat hiukset, mutta sieltä antanut minun pärjätä. Niin mä oon punaiseksi värjätä. Väkisi. Montakohan vuotta mulla oli se punainen väri, kun minä aina voisiko värjätä tumman violit tai mustat, niin ei. Osannut poseerata jo pienenä. Tää on kyllä aika hieno. Kiva, että on vieläkin tallessa tämmönen. Se on joskus mahtunut juuri. Lempivaatteet, mustat vaatteet. Silloin jo. Demi-kalenteri, salaisuuksia. Tästä on mielenkiintoista lukea. Siinä on merkki. Lue sitä vaan joku, jos haluat. No, tässä nyt heinäkuulta kävin pesiskoulussa. Oli tosi hauskaa pelata, kun ukkosti ja satoi kaatamalla vettä. Sen jälkeen saako näitä sanoa? Muumipeikko Tuli meille. Me pelattiin pleikalla ja juteltiin. Niiskuneitit. Tuli meille, rupesimme riehumaan. Niiskuneitit. Jäi meille yöksi.
Semmonen bändit Rasmus, Linkin Park, Him, Don Johnson Big Band. Biisit Julia ja Romeo, In the End, Funeral of Hearts, Sacrament. Viime vuonna näin ensimmäisen kerran ton Himin livenä. Ajattelin, tähän aikaan jo fanittanut Himiä. Niinpä. Sitten teillä on skundeja, mitä on ruksottu välillä. Ja... Joo, siis tää oli niin, se on muuttunut aina välillä. Tää on ihana, kun täällä näkyy just se, että on niinku vaihtunut toi ihastus sitten, että se on aina niinku pyyhitty vaan yli ja uusi perra siihen. 27.7.2003. Hyvä muistaripalsta. Illalla kun Muumipeikko oli meillä, se pullon pyörityksessä lupasi pussata mua kuukauden sisällä. Muumi Oli meillä niin pitkään, kunnes alkoi kunnolla, eli kovasti ukkostaa ja sataa vettä. Tiesitkö, että pelkään ukkosta, kun Muumi lähti ukkosta ja salamoi plus satoi vettä tosi kovasti. Se ei olisi lainannut sateen varjoa, se olisi varmasti kastunut kunnolla. Arvaa vaan, pelottiko, että pääseekö Muumi Hinna jo nahon kotiinsa. Olin oikeesti huolissani. Aika hauska. Mut se ei koskaan pussannut minua. Ei, kuka Ei. se oli? Mä en muista niinku yhtä kuka se oli. Haluatko iskä räsäyttää tuon auki? Ei varmaan oo Mikä auki. tää on? Siis tää on joku päiväkirjatyyli. Se pitää niinku väkivallalla aukasta. 30. kesäkuuta soitin Muumipeikko sain tietää, että se on sinkku ja sen horoskooppi on kauris. 31. kesäkuuta olin päivällä Muumipeikko kanssa, se alkoi seukkaa munkaan. Niin. Ai jaa, tätä ei ollut tietoa. Muumipeikko No sitäpä mekin en muista yhtään niin mitä tyyppiä. Se on Ai joku- sä oot seukannut jo Niin, siinä se oli kato ensimmäinen poikaystävä periaatteessa. Sitten täällä on seuraavalla sivulla kysy, voinko alkaa. Sanoin, kaipa mä voin. Kukas tämä sitten on? En mieti. Täällä on minun tämmösiä kuvaamataidon näytteitä. Mikähän se on? Ei mitään joka. Siis täällä on kato aivot näkyy tuosta tällaisen niinku todella tämmönen. Jospa sillä on ollut karvatukka, mutta se on repinyt pois. Tän on irronnut vauhissa. Ei, kyllä tää on ihan niinku ajateltu silleen, että tällä näkyy aivot tällä mun hienolla taideteoksella. Ja Vau. pikkasen oot ehkä muuttunut, voisin sanoa. Voi. Tämä on minun. Mä oon Sillä se toinen. ruuhvelo. Oh. Se on ristinyt ruuhveloksi. Se on minun tekemä. Nää oli sun univelut. Nää oli mun lempipehmulelut silloin pienenä. Nää on niinku, voi aina vitsi, nää on niinku kainalossa. kärsineet. Nää on kunnon tämmöset. Tämä on minun tekemä ja tämä on iskän tekemä. Niin. Sä mutta ajatella, että samaan aikaan varmaan koulussa ollut niinku projektina silloin varmaan ihan ekaluokilla. Mä rekoin. Niin. Joo. Tästä näkyy, että tätä on todellakin niinku rakastettu. Mutista. Tää on todella. Kato miten paljon sitä on Mitä paikattu. sulla on te sisällä? Onko sukkahousu? Sukkahousu. Niin. Tässä on minun yläasteaikainen runovihko. Se oli varmaan niitä valoisia runoja. Tää, mä just ajattelin, että se voisi lukea tuosta tämmösen 2006 vuonna kirjoitetun tämmösen. Tää Pirtsakon vaikuttaa runoon. kyllä hyvin semmoiselta positiiviselta. Tummanpunaista verta lakanoilla, oi herrani. Nyt on vuorosi kitua, tunne ja käsi samalla tavalla kuin minä tein. Puristan sydäntäni nyrkissä. Haukkaan palan ja nauran. Juon veresi. Syön maksasi. Suollista kauppaan makkaraa. Katson nyljettyä vartaloasi lakanoilla makaamassa. Tuskainen ilme kasvoilla, se lopultakin se olen minä, joka tässä nauraa. Mistähän sä oot niinku ammentanut tätä näin positiivista energiaa? Eikö ole oikein semmonen niinku elämän ilo? Kyllä. Vilkaisen kolmesti, kello on 6. Silmäni niin mustiksi maalatut. Rystyset verellä valellut. Emmehän me voi vain kuusta pistorasiaan. Risti väärinpäin kohtalon arkkuun hakataan. Muserum niin pieneksi. Suutelen säälinterää, valo muuttuu pimeydeksi. Etanolia kielelläni noin sillä kukaan ei ole mitään, olet vain. Joo. Elmu katsoo silmiin kuolemaa, se on vain materiaa. Just. No. Voi, tästä tulee kyllä niin muistoja vielä minulla. Tiedätkö mistä tää? On jostakin reissusta. Joo. Siltä Portugalista. Ei. Ei. Siinä on lukee Gundelta Karolski. Ei kun se just joo. Se kokkikilpailu.
Joo, siis kun mä oon käynyt koulun kanssa kilpailemassa yhden kerran niin kuin ulkomailla ruoanlaitosta. Mä olin muistaakseni tekemässä siellä kylmiä alkupaloja ja sitten jälkiruokia niin kuin Unkarin ihan tämmöisissä kansainvälisissä kisoissa. Ja meillähän kävi sinne sillä tavalla, että meillä oli matkatavaroissa kaikkia kotimaisia raaka-aineita, niin kuin just kantarelleja ja savulohta ja kaikkea tällaista niin kuin oikein suomalaista, mitä me haluttiin käyttää siinä annoksessa. Ja meidän matkalaukut hävisi silloin sinne niin kuin ihan niin kuin se koko reissun alkupuolella. Ja sitten kun minulla ei ollut niitä asuja, niin me kaikki saattiin siis Pohjois-Karjalan ammattiopistolle, niin tämmöiset Undel Karolsky asut sinne kansainvälisen kokkiskapoihin ja kaikilla muilla oli siis totta kai semmoset tosi niinku oikein hienot semmoset viimeisen päälle niinku kokkipuut ja me oltiin tämmöisessä erotuitte joukosta junttikippiksissä siellä. Ai niin, tässä on tämmönen niinku lappu, mikä on tyyli minusta kirjoitettu silloin rippileirillä, että mitä niinku ihmiset on ajatellut minusta silloin. Oot metallimimmi, kiva kaveri, hiljainen, kivaa, heidaa, mitä sä teet, hyvä tyyppi. Minusta tuntuu, että rippi aikoinahan me en vielä ollut varsinaisesti edes silleen. Minulla oli siinä rippikuvassakin joku vihreä paita. Niin oli, se oli se vihreä kausi, silloin sulla oli huonekin vihreitä. Niin oli, kaikki matot ja... Niin oli. Niin oli. Mut jännää, että silti niinku on kuitenkin tavallaan jollain tavalla ollut se metallihomma sitten. Niin, olisinko me mustaan sitten pukeutunut osittain niinku, tai jotenkin silleen hillitymmin johonkin mustiin vaatteisiin. Ylioppilaskuva. Kiitos kun tulit tälle minun videolle. Kiva oli taas vierailla. Jos haluat jatkossakin äitin tänne minun videolle fiittaamaan, niin jätä tälle videolle piukku. Me nähdään tuttuun tappaa seuraavalla videolla, joten se on... Ei poti.